kansalaiset. Suomen kansa valmistautuu viettämään 22. itsenäisyytensä vuosipäivää entistä suuremmilla toiveilla. Sen isänmaallisen rakennustyön kestäessä, minkä kansamme on itsenäisyytensä aikana suorittanut, on maamme taloudellinen ja henkinen elämä elpynyt ja määrätietoisen toimintansa kautta on Suomi saavuttanut myöskin tunnustetun kansainvälisen aseman. Mutta suurin sisäinen tyydytyksemme on viime aikoina ollut se kasvava kansallinen yhteistunto, mikä kaikkialla on ollut havaittavissa. Sen tähden tuntuu kohtalokkaalta todeta, että kaikesta tästä huolimatta olemme joutuneet sittenkin itsenäisyyspäiväämme viettämään olosuhteissa, joka järkyttää kaikkien mieliä. Me olemme tahtomattamme ilman omaa syytämme joutuneet itäisen naapurimme Neuvostoliiton hyökkäyksen kohteeksi. Historia toistuu, sillä vuosisatojen kuluessa on kansamme saanut samalta taholta kokea kohtalomme raskaimmat iskut. Iäti säilyvät historiamme lehtillä ison vihan, pikkuvihan kauhut. 20 vuotta on kulunut siitä, kun teimme rauhan sopimuksen Neuvostoliiton kanssa, ja senkin jälkeen olemme useilla sopimuksilla lujittaneet keskinäisiä suhteitamme. Nyt on kumminkin Neuvostoliitto ehdottanut meille suurkaupunkinsa Leningradin turvallisuuden nimessä uusia rajajärjestelyjä ja vaatinut itselleen luovutettavaksi alueita, joita vuosisadat sukupolvi sukupolven perästä on raivannut ja viljellyt suomalainen väestö, joka ei ikinä ole uhannut Pietarin turvallisuutta eikä Neuvostoliiton rauhaa. Suomen hallitus on koettanut neuvottelujen kautta saada asian rauhallista tietä ratkaistuksi, mutta Neuvostoliiton vaatimukset ovat olleet suurelta osalta sen mielestä niin maamme turvallisuutta uhkaavat, ettei hallitus yhteisymmärryksessä eduskunnan kanssa ole katsonut voivansa niitä sellaisenaan hyväksyä. Silloin neuvottelujen keskeytyessä lienee Neuvostoliiton puolella sotilasharjoituksissa tapahtunut joku uhreja vaativa ammunta, joka tahdottiin asettaa Suomen sotilaiden syyksi ja uskottaa maailmalle, että Suomi on tykki tulella rikkonut rauhan. Kun tuon perättömän syytöksen Suomi torjui, niin rikkoi Neuvostoliitto yksipuolisesti hyökkäämättömyyssopimuksen ja antoi sotajoukkojensa hyökätä lukuisissa kohdin Suomen rajan yli viikko sitten. Näin joutui Suomi tahtomattaan sotaan, vaikka rauhallista ratkaisua olemme halunneet. Nyt näkee kumminkin koko maailma, ettei ole kysymys Leningradin turvallisuudesta, sillä hyökkäys on tehty pitkin rajaa Petsamosta Rajajoelle ja Hankoniemeen saakka. Rauhallisia kaupunkejamme on pommitettu, lapsia, naisia ja muuta siviiliväestöä surmattu, puhumattakaan niistä uhreista, jotka rajojemme puolustus on vaatinut. Näyttää siltä, kun tuo mahtava suurvalta haluaisi riistää meiltä tunnustamansa itsenäisyyden ja sen mukana kaiken, mikä meille on pyhää ja kallista. Mutta onneksi Suomen kansan kaikki kerrokset käsittävät, mistä on kysymys. Ja epäilemättä ulkopuolella maamme rajojenkin ymmärretään, että samalla kun Suomen kansa suojaa kotejaan ja itsenäisyyttään, samalla se suojaa länsimaista sivistystä, jonka suojamuurina se on aina saanut olla Pohjolassa. Jännittyneenä odottaa Suomen kansa, sallivatko muut kansat tapahtua tämän suunnitellun tuhon. Yksityisten, jopa eräiden valtiomiestenkin myötätunto on jo ilmennyt liikuttavalla tavalla hyväksemme. Mutta suurimman tunnustuksen ansaitsee oma kansamme, joka tyyneenä ja yksimielisenä seisoo suojaamassa kotejamme ja isäimme perintöä
kaikkineen, mitä siihen kuuluu. Sille suuruudelle on tehtävä kunniaa ja kiitettävä Jumalaa, että isänmaallamme on sellaiset vartijat. Me voimme varmasti luottaa siihen, että soturimme maalla, merellä ja ilmassa kokeneen ja kunnioitetun ylipäällikkönsä johdolla täyttävät sankarillisesti tehtävänsä. Ja vertaansa vailla oleville naisillemme, jotka ihailulla uhrimielellä sekä joukkojemme mukana että kotona kuki alallaan ja tavallaan ottavat osaa puolustustyöhön ja joukkojen varustamiseen, lausun kunnioittavan kiitokseni. Kaikukoon tänä itsenäisyyspäivänämme kaikkialla maassamme entistä voimakkaampana kansallemme tuttu 400 vuotta vanha Lutherin virsi: Jumala ompi linnamme.